Moikka moi! Nyt on taas aika rankka viikonloppu tulossa. Eilen illalla perjantaina mä imuroin ja vähän siivosin täällä ja tänä aamuna heräsin 7:30 siivomaan vähän lisää, koska tänään on taas näyttö. Eli peukut pystyyn, tänään tulee yksi pariskunta katsomaan yksityiselle näytölle ja huomenna sitten meillä on vielä yleinen näyttö. Ja muuten hyvä, mutta aamulla rupesin peseen lattia, joten tajusin, että meidän lattiapesuvälineet on raksalla. Mutta kyllä täällä ihan mukavan siistiä nyt jo on. Ja yksi huolenaihe mulla on siinä, että tää kämppä olisi hyvä saada myytyä nytten, kun on vielä niin sanottu kesäaika, ennen kuin syksy saa, koska kivintähän tässä kämpässä on tää patio. Ja tää on niin ihana ja rauhaisea, nyt kun täällä on vielä puut lehdessä ja muuta. Ja täällä on mun rakas sohva, mistä mä en tuu ikinä luopuu. Siinä on ihana rötkötellä. Ja tää on semmonen rauhantyyssiä. Mut mä nyt en saa hirveän pitkään tässä makoilla. Kohta tulee porukat kattoo tätä kämppää. Ja sen jälkeen mä sitten ajelen järvenpäähän. Ja tänään on vuorossa varaston laatoitus. En oo koskaan sitten laatottanut semmoista, missä on kaadot, mutta kyllä Jyrki antoi mulle ihan hyvät speksit, mitä mun pitää siellä tehdä, mutta kohta siitä varmaan sitten video lisää. Mutta pitäkää peukkuja, että alette saamaan tarjouksia tästä kämpästä. Tai jos kiinnostuit, niin tervetuloa katsomaan. No niin, päivän toinen task on tuolla takana. Tadaa, nyt sieltä näkyykin. Vajaa puolet on nyt laatotettu, kello on nytten 7 illalla ja periaatteessa noin vaikeat kohdat on tuolla tehty, että nyt ei ole muuta kuin nakkelee lattiaan. Voin sanoa, että ei ole nyt hirveän kaunista jälkeen, mutta mä oon varasto ja piip, ihan sama minkä näköistä tulee. Nyt ekaa kertaa tein ton, tuolla on siis kato ihan lattia kaivo tuolla noin, niin ja kaadot. Niin tää nyt on ensimmäinen semmonen lattia, mutta on tää 10x10-laatta hirveän paljon helpompi heitellä vaan tonne noin arkit ja tämä leikkautuvuuskin, kun näitä joutuu leikkeelle, niin fitset on helppoa leikata. Et sen puoleen kyllä ihana helppo laatta verrattuna noihin muihin puristelaattoihin, noin isoin laattoihin, millä aikaisemmin laatottanut. Mutta jaksaa, painaa. Ei tässä muuta. No niin, nyt on sunnuntai-ilta, juuri ollut näyttö, yksi pariskunta kävi katsomassa taas. Ja nämä oli kyllä ihan potentiaalisia, mutta kyllähän tämä pikkusen ressaa, milloin tämä nyt sitten menee. Tänään olin laatottamassa nyt loppuun tuon varaston, kuten sormista näkee, niin vielä ihanasti laastia löytyy sormista, nätit kädet. Mutta joo, toivotaan nyt, että tämä pariskunta nukkuisi yönsä huonosti ja tekisi tarjousta. Ärsyttää aina siivota vaan, että kun olisi raksallakin hirveästi hommaa ja kaikkea, niin ärsyttää aina. Mutta nyt on tietysti ihanaa, kun on puhdas, mukava koti, niin tänne on kieltämättä mukava taas sitten raksalta palata.